Tällä videolla kerron kurssini askeleita kohti henkistä hyvinvointia sisällöstä. Pääosassa on sakrat. Jos sakra on epätasapainossa, niin siitä kertoo esimerkiksi se, että tunnet vihaa, ahneutta, näet esteitä joka puolella, olet epävarma ja voimasi ovat kateissa. Sitten kun sä puhdistat niitä sakroja, niin se vaikuttaa muun muassa niin, että rohkeus, luovuus, oma voima, ilo, empatia, rakkaus lisääntyy. Kehon itseparannemisprosessi aktivoituu ja se tuo lisää sisäistä viisautta. Kurssissa on 12 osaa eli moduulia ja ensimmäisessä moduulissa aloitetaan alhaalta ylöspäin näiden 12 sakran kanssa ja alimpana niistä on maatähtisakra, josta huolehtii arkienkeli Sandalphon. Lisäksi kerron tässä osiossa energioista, mitä tarkoittaa 3D- ja 5D-tasot. Ja tehdään sakrojen ohjattu puhdistava meditaatio enkeleiden kanssa. Kakkosmoduulissa kerron juurisakrasta, siitä vastaa arkienkeli Gabriel. Se on kehossa oleva alimmainen sakra. Ja juurisakran henkiset kehitykset on muun muassa uskomukset ja niiden energiaseuraamukset, lojaalisuus, kunniakäsitys, oikeudenmukaisuus, mitä olet näistä asioista oppinut ja omaksunut omassa perheessä, lapsuudessa jo, ja ohjattu sakrojen puhdistusmeditaatio enkeleiden kanssa. Kolmannessa moduulissa sakraalisakra, josta myös vastaa arkienkeli Gabriel. Siihen liittyvät henkiset tehtävät, joita on paljon, esimerkiksi valitsemisen voima, luovan energian hallitsemisen haaste, seksuaalienergian hallitseminen, rahan energia, eettinen energia ja henkilökohtainen voima. Ja myös sakran ohjattu puhdistava meditaatio enkeleiden kanssa. 4. moduuli on sitten napasakra, joka on myös arkienkeli Gabrielin. Tähän huolehtii siitä. Ja tässä kirjoitan ajatuksiani sakraharjoituksista, koska siihen ei varsinaista kehitystehtävää ole, ja tehdään sakrojen ohjattu puhdistus enkeleiden kanssa. 5. moduuli käsittää solar plexus sakran, joka on meidän oman voiman keskus. Siitä vastaa arkienkeli Uriel. Ja siihen liittyvät henkiset kehitystehtävät, itseluottamuksen kehittäminen, sisäisen voiman vahvistaminen, itseluottamus ja intuitio. Ja myös ohjattu sakrojen puhdistus, meditaatio enkeleiden kanssa lopuksi. 6. moduuli käsittää sydänsakran, josta vastaa arkienkeli Samuel. Siihen liittyvät henkiset kehitystehtävät on rakkauden voiman oppiminen, itsensä rakastaminen, tietoisen minän herääminen, irti haavakielestä. Ymmärrät tämän jälkeen, mitä se tarkoittaa, se haavakieli, ja sydämen vahvistaminen. Ja tehdään myös se ohjattu sakrojen puhdistusmeditaatio enkeleiden kanssa. 7. moduuli käsittää kurkkusakran, josta vastaa arkienkeli Mikael. Siihen liittyvät henkiset kehitystehtävät liittyy pelon vaikutuksiin, ne vaikuttaa energioihin, usko, ja sitten sehän sijaitsee pään ja sydämen välissä. Ja ohjattu sakrojen puhdistusmeditaatio enkeleiden kanssa. Moduuli 7 on otsasakra eli 3. silmä, ja siitä vastaa arkienkeli Rafael. Siihen liittyvät henkiset kehitystehtävät, objektiivisuus, tietoisuus ja sen yhteys paranemiseen, tietoisuus ja kuolema ja tietoiseksi tuleminen. Ja edelleen puhdistetaan niitä sakroja enkeleiden kanssa. 9. moduuli on kruunusakra pään päällä, josta vastaa arkienkeli Jofiel. Siihen liittyvät henkiset kehitystehtävät, henkinen herääminen, henkinen kriisi ja omistautumisen tarve, oireet, pimeän yön kestäminen. Ja tehdään se puhdistusmeditaatio enkeleiden kanssa. Sitten siirrytään pään päällä oleviin sakroihin, josta kausaalisakra on ensimmäisenä alimpana takaraivon takana. Siitä vastaa arkienkeli Kristiel. Ja tehdään myös ohjattu puhdistusmeditaatio enkeleiden kanssa. Ja kausaalisakran yläpuolella on sielutähtisakra, josta vastaa arkienkeli Zadkiel. Ja myös puhdistusmeditaatio enkeleiden kanssa kuuluu tähän moduuliin. Ja 12. moduuli tähtiporttisakra,
josta vastaa arkkienkeli Metatron. Ja tähän kuuluu myös se sakrojen puhdistusmeditaatio. Huomioitavaa on, että nämä 3 ylintä sakraa, niihin ei varsinaisesti kehitystehtäviä ole, ja ne voi olla joko kiinni, auki tai jotain siltä väliltä. Sitten sakrojen epätasapainosta ja tasapainosta kerron myös tällä kurssilla. Ja tämä tieto auttaa sinua ymmärtämään itseäsi ja reaktioitasi, käytöstäsi ja osaat tehdä muutoksia sakrojen puhdistamisen avulla. Ja myös kehitystehtävät auttavat sinua ymmärtämään itseäsi paremmin. Ja asiat, joihin et ole aiemmin kiinnittänyt huomiota, ottavat nyt huomiosi. Kysymysten avulla pääset asioihin kiinni, mitä tarkoitetaan. Ja toki olen myös puhunut näistä asioista videolla. Ja tässä vielä yhteystiedot, sähköposti info@enkelitavuksi.fi ja osoite, mistä sen kurssini sitten löydät, niin on https://kurssi.enkelitavuksi.fi osta.